No niin, nyt aloitamme matkan. Ääntin tuolta poispäin. Minä tästä annan kameran Leilalle. Noin. Koitapa pysyä kyydissä. Koitetaan parhaamme mukaan. Ei tämä helppoa ole, mutta eiköhän tämä onnistu. Ottaa tää nyt niin, että mulla ei tarvitse painaa mitään. Painaa yhtään mitään. Niin, tässä peruutellaan ensin. Koitetaan väistää tuo puu. Noin. No hyvä, kun tää keltainen nokka näkyy tässä. Herran jumala, mikä... Hei. No niin. Tää on tää helppo pätkä tässä alussa. Tää on aika tasasta meininki. Ainoa on noin kivet, jotka ei lumen alta näy. Ja kannot. Tää on parempaa kuin Linnanmäen maantie. Voit katsoa suoraan ulos eteenpäin sen kameran kanssa, eikä nokkaa. Noin, väistetään toi kantti tosta. Hyvin menee. Mennään umpijänkää. Tästä tullaan hakemaan keloja ja nyt tulee meidän pahin paikka. Nyt lähdetään nousemaan. Ylämäki, joka pitää ottaa vauhdilla ylös. Ei, toissa tuonne jääty vähän kiinni. No niin, ja sit mennään. Ja nyt mennään ylös. Nokka pystyssä. Noin, hyvä, hyvin tutti. Täällä voi väistellään tässä puita. Tässä kohtaa mennään ruveta välillä oksettaan. Tuossa on kanto. Ops. Älä sitä kantoa. Noin, siitä mennään. Kahden kannolle. Ujotellaan tästä kahden puun välistä. Poropolkuja. Vasen, oikein vasen. Noin. Ja väistetään yksi kanto taas. Ruvetaan olemaan harjun päällä. Täällä on hienot maisemat. Täällä on hienot maisemat todellakin. Näytä maisemaa vähän vasemmallekin. Tämmöstä jänkää nyt näkyy auton peilit. Nyt siirrytään vähän avoimemmalle ja helpommalle taipaleelle. Tässä on osittain hakattu ura. Tää on se autobaana. Tää on jo se autobaana, joo. Nyt mennään. Ei menty puita päin. Poro, joka ei tuu vastaan vielä. Vielä. On kanto edessä, ei oo tuttu kanto. Ei oo, tässä on hyvä alamäki. Lähdetään menemään alamäkeä, eikä oo vieläkään poroja vastassa. Tuossa metsä edessä, nyt mennään kohta puita päin. Ei mennä. Hieno ajokeli on ainakin. Täällä on noin -2 astetta. Tää tuntuu jo melkein maantieltä. Tää on niin. Jos ei viimeistään tässä kohtaa oksena, niin sit tietää, että ei oksena ollenkaan. Sanoo hän ammattioksentaja.
paljon helpompi vai ja lujempaa? No en sanois kyllä, että on hirveän paljon helpompaa kuin... Oho. Ei menty puuhun. Ei, niin se Hilkulla oli kyllä. Ei mennä kamera pysyä käsissä. Kanto yhdistelmä väistetty osa. Tästä kyllä tulee kuuma. Hikihän tästä tulee. Siinä on. Niin on kyllä niin umpijänkää kuin olla ja voi. Nopea vaan se väistetään kantopuu. Ja nyt ollaan paanalla. Nyt ollaan jo ihan maantiellä. Tullaan ensimmäiselle metsäautotielle kaikkein pienimmälle ja kapeimmalle. Käydään kääntymässä tuolla puron varressa. On siellä purosta ja valokuvia. Hei. Sä sanoit, että sä haluat ottaa... En mä valokuvia ota, tuon nyt videolla. Jaha, mennään nelosella. No, tullaan tähän nättiin paikkaan. Tähän on hyvä päättää filmi. Sekin on jäätynyt. Näin hienoissa maisemissa sitä nyt sitten on kuljettu. Ääni.